Mikä on sun mielestä tärkeintä hyvässä juniorityössä? No kyllä mä luulen, että se juniorityön tärkein varmaan elementti on se, että eihän me suinkaan meidän tavoite ole pelkästään kasvattaa mahtavia pelaajia. Kyllähän me yritetään kasvattaa täällä hyviä ihmisiä. Että Mulla on junnuvuosista älyttömän hyvät muistot. Mä aloitin itse 9-vuotiaana. Mä aloitin golfleiriltä sen, tällaiset junnugolfleiriltä. Mä sain heti tosi hyvät ystävät sieltä. Niin se laji vei mukanaan. Siellä sit vietettiin ihan aamusta iltaa. Junnujen kanssa kun työskennellään, niin siellä täytyy olla niin kuin tietenkin se auktoriteetti, auttaa niitä, mutta olla myös vähän osa yksi niistä junnuista. Tai mä oon golfin kautta oppinut hirveän paljon avoimuutta. Mä oon semmoinen normaali ujo, jäyhä suomalainen mies. Että et kyllä sellaisia arvoja varmaan yritetään välittää ja opettaa lapsille. Muistelee omia junnuvuosia ja sai pelata sit niinku poikia vastaan lähipeliskapoja aamusta iltaan, niin kyllä se on niinku se ollut iso juttu mun uralla. Et siihen lähipeliin tuli sellainen rakkaus ja halu voittaa. Ja silleen, että se pysyy mielekkäänä ja kivana ja sinne kentälle on aina kiva tulla. Ja sieltä ei halus lähteä pois, niin siihen pitää nuorten kohdalla pyrkiä. Kyllä mä luulen, että se poikien voittaminen, siinä tuli sellainen pieni ekstra tsemppi. Ja se on kyllä vaikuttanut mun uraan aika paljon, että sieltä junnusta asti sä tiesit, että sä et hevillä voita tätä juttua. Että sun pitää niinku antaa kaikkes. Se oli ehkä se juttu, että sata lasissa ja mulla tuli sitten sellainen niinku kyky keskittyä ja uskoa itse ja nähdä ne lyönnit. Sanon se, että valmentajat, niin ne on oikeastaan, mulla jää aina kiinnostamaan, että miten ne jaksaa ja miten ne saa irti pelaajista ja pystyy luomaan intoa, niin ne on saanut mut jatkamaan sitä samaa työtä. Eli mä haluan innostaa ja saada lisää pelaajia tämän lajin pariin ja auttaa viemään niitä just niin pitkälle, kun ne haluaa mennä. Mikä on positiivinen tässä lajissa, on se, että se ei ole samanikäisten jengiä. Niin mun mielestä se antaa niille nuorille, ne pystyy katsoa vähän ylöspäin, katsoa vähän niitä ehkä parempia pelaajia ja näin. Että ei olla siinä niin kuin oman ikäryhmän kanssa vaan. Tää on sellainen peli, että tässä tulee luntatupaa ihan varmasti. Ja tavallaan, että jos siinä on valmentaja, joka antaa heti vähän neuvoa ja tsemppaa eteenpäin, että hei, että mikä oli hyvää tässä päivässä. Ihan tällaisia perusjuttuja ja tietää, että se valmentaja tukee siinä ja hei, että tästä opitaan ja koko ajan mennään eteenpäin, niin se on niin kuin hirveän tärkeää. Se kantaa sitten, ei ainoastaan golfissa, niin se kantaa kaikessa muussakin elämässä. No menestyksen resepti on. No ensinnäkin kaikkihan lähtee itsestä, se lähtee siitä pelaajasta aina itsestä. Että ne, jotka oikeasti haluaa huipulle, niin ne on valmiita tekemään vähän sitä ekstra hommaa. Että ja se ei ole edes ekstra hommaa, vaan se polte ja palo ajaa sinne. Että vielä siinä vaiheessa, kun aurinko laskee ja on pikkasen sitä päivänvaloa jälleen, niin vielä ollaan hakemassa jotain chippiä, mikä jäi kaivelemaan päivän aikana. Että kyllä se on se juttu, että Sitten koko ajan haastaa itseään niin kuin mentaalisesti. Et mulla on itsellään niin kuin sellainen tavallaan päätös ollut ihan nuoresta, että siinä mentaalis mä en anna niin kuin kenellekään periksi. Eli siinä kun niin kuin, se on ihan typerää antaa siinä niin kuin yhtään etumatkaa pelikavereille. Eli mentaali koko ajan niin kuin ihan satalasissa, ei anna yhtään periksi missään. Ja sit vaan opettelee niin kuin ihan hirveästi kaikki eri lyöntejä ja kisailee. Niin
kyllä se on se tie menestykseen. Silloin ei kukaan voi sitä estää, jos joku päättää huipulle mennä.